No niin, tää on näin loppiaisen alla ja kyllä tympäisi ja kyllä kyllästyttää. Oho, kurkkua myöten alkaa taas olla tämä Finlandia-elämä. On yksi paikka, minne taas halus mennä ja missä olisi hyvä olla, ja se on Israel. Tässä on vähän siitä, että tässä on tämmönen Israel Gamal. Tämmönen, mennään erämaassa tämmönen. Israel Gamal. Se on tämmönen, katso. Tässä sitten lukee näin, että sydän ja pyhä maa, kato vähän näin. Tämmönen, kato tämmönen. Tää on Israel Gamal tämä. Tällä kun Boaksen kanssa lähdetäis ratsastamaan tällä Gamalilla kuule, niin ei olisi tylsää kun siellä erämaan kuule mentäis niin pöllyt vaan lentäs. Tää on nyt sitten tämmönen kaveri. Tässä on sitten tämmönen tyhmä Suomi Popo-Jussi tämmönen. Kato nyt tämmönen jäänöinen, niinku moni Suomen kansalainenkin on tämmönen jäänöinen. Kaatoi nyt suomalaista Finnish Popo-Jussi. Se sanoi, että hyvää Finnish lappiaista. Taas tämä reipas ja pirteä. Missä oli kameli, niin se ei sitten, se on ihan eri sorttia ja laatua jo. Näin, että se sanoi minullekin, missä sulla on Boas, niin lähdetään erämaan retkellä, sit mennään näin, että pöllyt vaan lentää kun me mennään.